No niin, ehkä tämän juhlapäivän vieton. Ja arvoisat kansanedustajat, hyvät juhlavieraat ja eduskunnan kirjaston ystävät. Mä toivotan teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän juhlaseminaariimme, joka siis järjestetään eduskunnan arkiston ja kirjaston 150 toimintavuoden kunniaksi. Tässä juhlapäivässä on kaksi osaa. Täällä Pikkuparlamentin auditoriossa pidämme tämän juhlaseminaarin ja sen jälkeen siirrymme eduskunnan kirjastoon muita juhlallisuuksia ja cocktailtilaisuutta varten. Jos kaikki eivät tiedä kirjaston sijaintia, siitä ei kannata huolestua, sillä seminaarin jälkeen henkilökuntaa on ohjaamassa vieraita Auroran kadulle. Minä olen Timo Turja, eduskunnan kirjaston johtava tietoasiantuntija. Tässä juhlaseminaarissa tähtinä tuikkivat kuitenkin erittäin nimekkäät puhujat, joista jokaisella on myös ollut henkilökohtainen asiakassuhde kirjastoomme. Ja toivon, että puhujat esittelevät lyhyesti itsensä puheensa alussa. Ohjelman näette tässä. Eli aluksi eduskunnan kirjaston johtaja Antti Virrankoski kertoo eduskunnan kirjaston historiasta ja tulevaisuudesta. Sen jälkeen professori Tapio Päriholmi puhuu Mauno Koivistosta lukijana. Professori Laura Kolpe suomalaisuuden symboleista, arkistojen ja kirjastojen sielusta. Professori Martti Koskenniemi kansainvälisen oikeuden historian tutkimuksesta ja johtava tutkija Matti Pesu siitä, millaista on toimia tutkijana tässä maailmanpolitiikan myllerryksessä. Nyt toivotan meille kaikille oikein hyvää juhlaseminaaria ja eduskunnan kirjaston johtaja Antti Virrankoski, ole hyvä. Kiitos. Hyvät eduskunnan kirjaston ystävät. Tasan 150 vuotta sitten oli aivan samanlainen kesäpäivä kuin nyt. Lämpötila kipusi päivän aikana yli 20 asteen ja oli siis vallan hyvä päivä säätyvaltiopäivien vastata keisarin antamaan esitykseen rahavarain määräämisestä valtiopäiväkustannusten suorittamista varten. Kyseisiä kulunkkeja hallinnoimaan päätettiin palkata semmoisia asioita ymmärtävä mies, josta tuli meidän kaikkien läsnä olevien eduskunnan kirjaston työntekijöiden ensimmäinen edeltäjä. Todettakoon samalla, että alan osaamisvaatimukset ovat jossain määrin täsmentyneet noista ajoista ja semmoisia asioita ymmärtävä mies ei välttämättä enää riitä. Tuo kesäpäivä jäi historiaan eduskunnan kirjaston syntyhetkenä. Tavallaan hyvin suomalaista, että tällaisen instituution perustaminen ei tapahtunut keisarisin fanfaarein, vaan asianmukaisella hallinnollisella hankinta- ja rekrytointipäätöksellä. Kirjaston ensimmäinen työntekijä ja samalla johtaja Georg Jakob Rosenius toimi taloudenhoitajan nimikkeellä. Tehtävänä on arkistoksi järjestää valtiopäivillä syntyneet asiakirjat ja säätyjen varaksi ostetut laki- ja asetuskokoelmat YM sekä pitää huolta siitä irtaimista tavarasta, jota säätykokouksia varten on hankittu. Ensimmäiset 10 vuodet toiminta oli valtiopäivien sisäistä, kunnes viime vuosisadan alussa alkoi tapahtua. Yleinen ja yhtäläinen äänioikeus antoi kansalaisille aivan uudenlaiset mahdollisuudet vaikuttaa, mikä luonnollisesti lisäsi kiinnostusta yhteiskunnallisiin asioihin. Nyt, hyvät kuulijat, ollaan kirjasto- ja arkistoalan ytimessä. Kansalaisille syntyi tiedon tarve. Tämä huomattiin myös valtiopäivillä. Vuonna 2008 kansanedustaja Matti Helenius-Seppälä teki anomusehdotuksen, jotta eduskunta ryhtyisi laajentamaan kirjastonsa kautta vuoden avoinna olevaksi yhteiskunnalliseksi kansalliskirjastoksi ja tiedonantotoimistoksi, joihin kaikilla kansalaisilla olisi pääsy. Yksi edeltäjistäni Tuula H. Laaksovilta luennoi Helenius-Seppälän ehdotuksesta ja sen taustoista 20 vuotta sitten kirjaston 130-vuotisjuhlassa. Oletan, että muistiinpanot on tallella, joten en ryhdy kertaamaan tarinaa teille. Tämä ehdotus johti lopulta siihen, että eduskunnan kansliatoimikunta hyväksyi 30.4.08 eduskunnan kirjastolle ohjesäännön, johon julkinen tehtävä on kirjattu. Eduskunnan kirjasto on myös muiden kuin eduskunnan jäsenten käytettävänä, mikäli se voi tapahtua tuottamatta haittaa eduskuntatyölle.
Kuten huomaatte, tuollainen lainsäädäntö oli varsin suorapuheinen. On kuitenkin varsin ilmeistä, että lainsäätäjät ovat sittemmin todenneet nämä haitat varsin pieniksi. Kirjasto ehti olla avoimena 10 vuotta, kunnes Suomi ajautui sisällissotaan, josta kirjasto säästyi onneksi pienin vahingoin. Talvisodan aikana eduskunta oli evakossa ja kirjasto suljettuna, tosi vain parin kuukauden ajan. Jatkosota kirjasto ei siinä määrin enää hätkähtynyt, vaan jatkoi avoimin ovin kaikki sodan vuodet. Kansalainen oppi siis luottamaan, että eduskunnan kirjasto palvelee vaikeinakin aikoina. Kirjaston avoimuuden merkitys huomattiin jo noihin aikoihin myös laajemmin kuin ainoastaan kansalaisten tiedontarpeiden tyydyttäjänä. Tuollaista ylikirjastonhoitaja Akseli Herman Bergholmia lainaten, paitsi eduskunnalle huomattiin pian, kuinka tärkeä tällainen kirjasto oli hallinnolle, hallituksen, keskusvirastojen, valtion komitioiden ja lainvalmistelun kunnan työlle. Huomio on entistä osuvampi tänä päivänä, jolloin puhutaan poikkihallinnollisen yhteisen tilannekuvan ja tietopohjan tärkeydestä. Tänäkin päivänä yksi tärkeä kirjaston palveluiden hyödyttäjistä on valtioneuvosto. Ja tällainen poikkihallinnollinen yhteistyö on kansainvälisestikin hyvin poikkeuksellista ja kertoo mielestäni pelkästään hyvää suomalaista luottamukseen ja avoimuuteen perustavasta käytännönläheisestä yhteiskunnasta. Toinen esimerkki on kirjaston verkkosivuilla tietopaketit, joissa seurataan lainsäädäntöhankkeiden etenemistä. Ja tämä on siis tietoyhteiskunnan tapa kertoa kansalaisille, mitä eduskunnassa tapahtuu ja miten eduskunta toimii. Tämä hetki ja tulevaisuus on sitten avointa dataa, saavutettavuutta, visualisointia. Se on myös sähköistä asianhallintaa, hallinnollisten päätösten lisääntynyttä julkisuutta. Kaikessa tässä keskeistä on julkisuus ja eduskuntatyön avaaminen. Hyvät kuulijat, vielä pari sanaa luottamuksesta. Viime aikoina on paljon toistettu sanonta, että sodan ensimmäinen uhri on totuus. Mielestäni voisi ihan yhtä hyvin sanoa, että sodan ensimmäinen uhri on luottamus. Jos olivat toisen maailmansodan aikana faktat kortilla, niin nyt Venäjän hyökättyä on ensimmäistä kertaa pystynyt kuvittelemaan itsensä siihen informaatioympäristöön, jossa tuolloin elettiin. On ollut melko kylmäävää lukea rohkeiden ukrainalaisten päättäväisistä taisteluista ja voitoista. Ja suomalaiset lehtileikkeet 80 vuoden takaa tulivat kovin elävästi mieleen. Puhumattakaan siitä, mitä hyökkäävän osapuolen informaatiokoneista tuolloin tuotti ja nyt taas tuottaa. Kaiken tämän keskeltä löytyy totuus, joka on lopulta varmaankin karmeampi kuin kukaan olisi osannut kuvitella. Ja tällaisena aikana avoimuus- ja luottamusinstituutioihin on erityisen tärkeää. Mutta miten toisen maailmansodan informaatioympäristö näyttäytyy eduskunnan kirjaston näkökulmasta? Miten tuolloin onnistumme tukemaan vaaran alla olevaa nuorta avointa demokratiaa? Sodan voittaneella osapuolella oli silloin kova tarve määrittää, mitä kirjallisuutta kirjastossa saisi olla. Elettiin syvää epäluottamuksen aikaa. Jo edelleen mainittu ylikirjastonhoitaja Bergholm teki tuolloin viimeisenä palvelusvuosina suuren työn luoviessaan valvontakomission sensuurivaatimusten lomitse. Ja meillähän on tänään ilo kuulla hänen jälkeläistään Tapio Bergholmia tässä seminaarissa. Eduskunnan kirjasto oli nyt pandemian aikana pitkään suljettuna. Tuolloin tuli äärimmäisen selväksi, mikä merkitys asiakkaille on kirjastolle. Kirjasto toki palveli koko ajan eduskuntaa, mutta kun mahdollisuutemme palvella avoimena julkisena kirjastona rajoitettiin, aiheutti se melkoisen eksistentiaalisen kriisin ja kysymyksen, mitä on kansanedustuslaitoksen avoin kirjasto ilman kansalaisia. Kyllä se niin vaan on, että kirjaston oven avoimuus on se juttu, sekä symbolisesti että konkreettisesti. Oven ollessa päivän kiinni menetämme mahdollisuuden palvella sisään astelevan kansalaisen tiedon tarvetta. Oven ollessa vuoden kiinni kansalainen etsiytyy muualle. Ympäri kirjastokentän ollaan nyt vähän huolissaan, palaavatko etäelämään tottuneet kirjastokäyttäjät enää lainkaan kirjastoihin. Mitä tämä tarkoittaa demokratian avoimuuden kannalta? Voimmeko yhteiskuntana luottaa siihen, että etäasiointi ja verkkopalvelut pitävät yllä avointa luottamukseen perustuvaa yhteiskuntaa? Lopuksi. Miksi on niin perin hienoa, että meillä on avoin parlamenttikirjasto, josta kuka tahansa saa tietoa eduskunnasta, lainsäädännöstä, politiikasta ja yhteiskunnasta? Avoimuus, luottamus ja yhteistyö erottaa meidät diktatuureista. Minä voin kirjaston johtajana luottaa siihen, että työntekijät tekevät parhaansa ja samaan aikaan vaativat johdolta koko ajan parempaa. Virkamiehenä voin luottaa siihen, että avoimuus johtaa keskusteluun, parempaan yhteiskuntaan ja parempaan demokratiaan. Eduskunta taas voi luottaa, että jatkossakin eduskunnan kirjasto tekee kaikkiansa, että lainsäätäjällä olisi käytettävissä oikea aineisto oikeaan aikaan oikeassa muodossa. Kirjastokäyntien vähentymisestä voisi toki huolestua, mutta asia voi nähdä myös toisin. Muutos pakottaa meidät ajattelemaan asioita uudestaan. Ehkä se on ihan hyväkin kerran 150 vuodessa. Miten olisi lisää avoimuutta, lisää aukioloa, lisää sisältöjä, lisää luottamusta avoimuuden voimaan?
Mitä uutta kirjasto voisi tehdä verkossa kirjastotilassa? Avoimuuden ja luotettavan tiedon tarve ei katoa mihinkään seuraavan 150 vuoden aikana. Siihen voimme luottaa. Kiitoksia. Kiitos Antti. Nyt seuraavaksi vuorossa on professori Tapio Bergholm, jonka isoisän isä Herman Bergholm ehti olla eduskunnan kirjastojohtajana yli 40 vuotta. Ja hän on aivan legendaarinen hahmo niin parlamentissa kuin tässä suomalaisessa kirjastomaailmassa. Tämä on tietysti minulle herkkä hetki ja etuoikeus päästä tänne. Itsekin olen jo niin vanha, että kohta olen ollut 40 vuotta eduskunnan kirjaston asiakkaana, että sikäli toivottavasti urani asiakkaana ylittää esi-isäni palvelukset tälle laitokselle. No, yliopistossa kuulemma opetuksen pitää perustua tutkimukseen. Ja tämä esitykseni perustuu tutkimukseen. Olen kirjoittanut Mauno Koivistosta ensimmäisen osan elämäkertaa ja sen nimi on Kiihkeä Koivisto. Ja voin sanoa, että Koivistolla oli aika kiihkeä suhde myös lukemiseen. Mutta hänen lukuintonsa ja luetun ymmärtämisensä ei ollut mitenkään sisäsyntyistä tai myötäsyntyinen ominaisuus. Koulutodistuksien mukaan hän oli aluksi pikemminkin huono kuin hyvä oppilas. Vain vähitellen arvosanat paranivat. Mauno Koiviston isä Juho Koivisto omaksui ilmeisesti jo laivapuuseppänä purjelaivolla omalla tavallaan adventismin. Raamatun tekstin totuuteen vahvasti luottaneen kristillisen suuntauksen opit tarttuivat vain osittain hänen tajuntaansa, sillä hän usein tuskaili Raamatusta löytämiään ristiriitaisuuksia. Juho isä kuljetti poikaansa eri lahkojen hartauksissa ja kokouksissa. Mauno Koivisto omaksui hyvin nuorena Raamatun, koko Raamatun sisällön. Tärkeämpi oppi oli itse asiassa kuitenkin kriittinen lukeminen. Tekstien sisäisten ristiriitojen mahdollisuus. Hän sai sen tiedon hartauskokouksista, että saarnaajat löivät väkevimmin toisten lahkojen uskomuksia näiden vastustajien omalla pyhällä kirjalla Raamatulla, Raamatun lauseilla, tukeutumalla Raamattuun. Mauno Koiviston lukemisesta ei ole lapsuudesta muuta kuin koulutodistukset ja hänen omat muistelmat käytettävissä. Mutta jatkosodan aikainen kiinteä, runsas kirjeenvaihto sukulaisten kanssa avaa tietoa hänen lukemisestaan ja lukukokemuksistaan, samoin kuin hänen päiväkirjansa vuodelta 1945-1952. Ilmasuojelukomppanian palokuntalaisena Koivisto jatkosodan alussa kärsi tupakan, lukemisen ja sakariinin puutteesta. Näitä puutteita hän valitteli kirjeissä sukulaisilleen. Lukuongelma ratkesi marraskuussa 1941, kun hän pääsi valistusosaston lukusalin palveluiden piiriin. Mauno Koiviston lukuharrastus tuli ohimennen näissä kirjeissä sota-aikana esiin Juho isän tädin Hilja Eskolan kirjeissä. Näin historian tutkijaa miellytti erityisesti, kun isä totesi eräässä kirjeessä, jossa hän osoitti englantilaisten kataluuden, esimerkiksi sillä perusteella, että ne olivat tämän Oolannin sodan aikana niin pahasti suomalaisia kohdalleet, niin hän totesi, että kyllähän sinä tämän tiedät, kun poika oli lukenut historioita. Eli ilmeisesti, ja myös tädin kirjeestä käy ilmi, että tämä lukeminen oli ollut jo ennen sotaa Koiviston harrastuksia. Tältä uskovaiselta tädiltään Hiljalta, Hilja Eskolalta, hän sai Raamatun, joka kulki hänen mukanaan hautaan saakka.
Ja tämä raamattu, niin kutsuttu sotaraamattu, on siinä mielessä mielenkiintoinen dokumentti, että voidaan päätellä, että hän on lukenut sitä moneen kertaan ja alleviivannut sitä moneen kertaan. Ja miten niin? Mistä me tiedämme? No ainakin siitä voi päätellä, että nämä alleviivaukset ovat eri värisillä ja erilaisilla kynillä tehtynä. Ja tästä olen rohkeasti päätellyt, että kyse on eri aikoina tehdyistä merkinnöistä. Että jos se olisi saman värinen kynä, niin ehkä se olisi samaan aikaan tehty se merkintä. Tämä uskonnollisuus oli mielenkiintoinen ilmiö siinä mielessä, että Mauno Koivisto tunsi tällaisen Matilda Roslin Kalliolan ennen ensimmäistä maailmansotaa julkaiseman kirjaisen Mietteitä Kogin sodasta. Tämä teos sisälsi jo vuonna 1879 kuolleen Merikarvian kirkkoherran Gustav Nyholmin kehitelmiä Raamatun kuvaamista maailmanloppua edeltävistä suurista sodista. Nämä profetiat soveltuivat sota-aikaan, koska Nyholm oli ennustanut Venäjän romahdusta ja röyhkeästi ja saanut tämä kirjan tekijä Matilda Roslin Kalliola sai jopa majesteettirikoksesta tuomion, koska hän röyhkeästi ennusti, että Puola saattaisi itsenäistyä. Tämä oli siis ennen ensimmäistä maailmansotaa ja keisarihan oli siihen aikaan myös Puolan tsaari. Ja siinä myös ennustettiin tässä autonomian aikana julkaistussa kirjasessa, että tulee myös Suur-Suomi. Arkangelia myöten kaikki Suomen sukuiset kansat tulisivat liitetyiksi Suomeen. No, tätä ennusteen pätevyyttä pohdiskeltiin sitten 1941-1942. Tämä hiljatätihän oli siitä mielenkiintoinen, kun kaikki muut oli vakuuttuneet, että sota on pian ohitse, niin hän jossain vaiheessa kyllästyi opettajakumppaniinsa, että hän lupasi tulla syksyksi, hän lupasi tulla kevääksi, hän lupasi tulla seuraavaksi syksyksi, niin sitten hiljatäti kirjoitti Maunolle, että sitä palaamista on riittänyt. Ei tullut niin pikaista sotaa kuin oli toivottu. Koivisto vähättelee omissa muistelmissaan tätä uskonnollisuuttaan ja kuvaa sitä vain jatkosodan taisteluiden loppuvaiheessa kiivaissa perääntymistaisteluissa tapahtuneeksi huumahdukseksi. Tutkijana olen eri mieltä Koiviston kanssa. Koiviston suhde raamattuun uskontoon käy ilmi koko sota-ajan aikaisesta kirjeenvaihdosta. Hän väittelee isänsä kanssa raamatun sisällöstä aika pätevästi. Yksityiskohtia, tekstejä vähän niin kuin sofistikoidusti, sofistina poimien. Ja myös sodan jälkeen hän omassa päiväkirjassaan itse asiassa aloittaa päiväkirjansa raamatun lauseella, joka on suoraan sanoen melko vapaasti ulkomuistista kirjoitettu. Kun yritin eri raamatun versioista löytää sitä sanasta sanaan, niin ei löytynyt mistään, että se oli vapaa tulkinta sananlaskuista. No, joka tapauksessa hänen läheinen suhteensa näkyy siellä päiväkirjan sivuilla, ja jopa kun hän on Sosten puolueeseen liittynyt, niin Turun Päivälehden ja Sosialistin pakinoissa, kun hän kirjoittaa puumiehenä. Ja itse asiassa hän siteeraa raamattua aika usein, ja joissain vaiheissa, kun hän joutui piispojen kanssa kiistoihin, niin piispat huomasivat, että moni teologi jää kakkoseksi, jos raamatun tuntemuksesta ruvetaan kisailemaan. Sieltä löytyy sitaattia useaan tarpeeseen. Näin. No, hän oli monipuolisesti lukenut. Se käy siitä päiväkirjasta hyvin ilmi, että hän oli lukenut Spengleriä, hän oli lukenut runoja, hänellä oli kirjailijahaave. Hänen päiväkirjansa sisältä löytyy synopsis, itse asiassa aika niin kuin
mielestäni oli suuri onni, että hänestä ei tullut kirjailijaa, kun luin sen synopsiksen, mutta tällainen haave hänellä oli. Ja se oli niin kuin, se näkyy myös siinä, että jo sota-aikana hän niin kuin harjoitteli tällaista pakinatyylistä kirjoittamista, ja myös päiväkirjassa oli tämmöistä tunnelmointia runojen. En aina ollut varma, että oliko ne kopioita vai oliko ne hänen omia kyhäelmiään tai harjoitelmiaan. Ja tämmöinen itseoppineisuus, vaikka hän meni koulun penkille jo 45 syksyllä suorittamaan ensin keskikoulua ja sitten lukiota, niin hän käytti kirjastoja paljon ja hän oli tällainen itseoppinut, kai sivistyssanaan autodidaktikko. Ja tämä itseoppineisuus näkyy hyvin pitkälle hänessä siinä, että hän luki paljon, mutta hän ei päätynyt aivan niin kuin oppikirjan mukaiseen tai tiedekunnan mukaiseen tulkintaan, vaan häneltä tuli aika persoonallisia johtopäätöksiä lukemastaan. Ja hän oli siis järkeilijä ja veti omia johtopäätöksiään. Tämä Koiviston laaja lukenaisuus tuotti hänelle ainakin nuoruudessa ongelmia. Hän hyvin nopeasti hoiti opinnot, pääsi ylioppilaaksi jo vuonna 1949, siis kävi koko oppikoulun läpi. Oliko neljässä vai viidessä lukuvuodessa, ja aloitti yliopisto-opinnot siis 1949 syksyllä hyvin kiihkeän poliittisen toiminnan keskellä, ja siitä huolimatta jo vuonna 1953 oli maisteri ja sai niin hyvät arvosanat, että olikin samana syksynä jo lisensiaatti. Ja tämähän johti siihen, että olen vähän vapaasti tulkinnut, että hän aluksi huomasi, että ei nämä aiemmin opiskelemaan tulleet oppikoulun normaalisti ole häntä kummempia, mutta sitten kun hän oli lisensiaatti, niin hän rupesi ajatella, että hän se vasta kummempi onkin. Ja tämä näkyy sitten tässä suomalaisen Suomen kirjoituksissa, että hän rupeaa olemaan vähän kaikkien tieteiden maisteri ja rasittavan tietorikas. Ja tämä hänen niin kuin poikkeusyksilöllisyytensä näkyy esimerkiksi siinä, että kun hän oli opettajan sijaisena samaan aikaan, kun hän opiskelee sosiologiaa, niin hän joutessaan suorittaa opetus- ja kasvatusopin aprobaattorin ja cum lauden kesäisin. Ja sitten kun hänestä tulee ammattivalinnanohjaaja, niin hän joutessaan suorittaa psykologian ja aprobaattorin ja cum lauden. Ja samaan aikaan tekee väitöskirjaa ja saman aikaan hoitaa virkaa ja saman aikaan harrastaa politiikkaa. Ja kyllähän siinä tutkija aina välillä rupeaa masentamaan, että tällaisiakin ihmisiä on ollut olemassa. Ja vielä masentavampaa nyt niin kuin työuupumuksen kanssa kamppailevien opettajien näkökulmasta oli se, että hän lähetti tulevalle vaimolleen kirjeen, kun hän oli opettajan sijaisena, että tässä joutaa tämä opettajan homma on niin helppo ja lepposa, että tässä voi hyvin tätä sosiologian opintoja viedä eteenpäin vauhdilla. Että hän kyllä aika varhain havaitsi olevansa poikkeusyksilö. No, tämä poikkeusyksilöys ja laaja lukenaisuus sitten ei tuottanut hänelle pelkästään onnea. Hän erehtyi haastamaan Pekka Mattilan väitöskirjan V.A. Koskenniemen runouden symboleista. Hän ilmoitti, että kirjallisuustiede ei ole tiedettä ollenkaan. Ja niin kuin tämä Mattilan looginen päättely oli Koiviston mielestä olematonta, ellei heikkoa. Ja tästä ei oikein V.A. Koskenniemi pitänyt, eikä vastaväittäjänä ollut kirjallisuustieteen professori Viljanenkaan pitäneet. Tämä Viljanen iski Parnassossa Marginaalis-nimimerkin suojista ja kutsui, ei edes nimeltä maininnut tätä ymmärtämättömästi suomalaiseen Suomeen kirjoittanutta Koivistoa, kutsui häntä vain nuorukaiseksi. Ja sitten tällaisia pieniä akateemisia ilkeyksiä Viljanen viljeli. Hän sanoi
Koivistosta, hän on luullut löytäneensä viisasten kiven pidällessään käsissään amerikkalaista sosiologian sanakirjaa. Kirjallisuustieteen professori siteerasi vielä V.A. Koskenniemen aforismia. Uudet rikkaat ja uudet oppineet ovat satiirikolle yhtä suuri houkutus. Eli aina tämä tietoviisaus ja lukeneisuus ei tuonut hänelle onnea. No, kaksi seikkaa vielä tästä Koiviston lukeneisuudesta. Yksi, mikä minulle on jäänyt arvotukseksi, enkä ole pystynyt sitä ratkaisemaan, on ollut tämä, että Koivisto tutustui pitkällä Englannin matkallaan tai Ison-Britannian matkallaan kesällä 50 brittiläisen vasemmiston aatteellisiin virtauksiin. Erityisesti hän ihastui itsehallintososialismin teoreetikko professori G.D.H. Coleyin. Outo suhde oli sikäli, että hän ihaili tätä sosialismin teoreetikkona, mutta sivuutti hänet täysin väitöskirjassaan ammattiyhdistysliikkeen tutkijana. Ei, hänen väitöskirjansa lähdeluettelosta Coleya ei löydy, ja kuitenkin Coleyn niin kuin tieteelliset ansiot ovat paljolti ammattiyhdistysliikkeen historian tutkimuksen parista. No, ihan viimeisenä esimerkkinä se, miten Koivisto käytti omaa lukeneisuuttaan ja tätä raamatusta tai lahkolaiskokouksissa käymisistä saamaansa oppia. Hän luki vastustajiensa pyhiä kirjoja. Hän tutustui Leniniin, mutta tämä esimerkki, jonka nyt tarjoilen, koskeekin porvarillista puolta. Wilhelm Röpke oli Suomen oikeiston ja Saksan unionistien ordoliberalismuksen isä, oli natseja Sveitsiin painut saksalainen professori, kansantaloustieteilijä, mutta itse asiassa hän muuttui tällaiseksi yleisviisaaksi, joka kertoi tämmöistä yhteiskuntateoriaa. Ja kun Turussa edistyspuolue, Turun Sanomat oli vahva, niin edistyspuolueen ja maalaisliiton ideologi Röpke tuli Koiviston tulilinjalle. Ja mitä hän teki? Hän luki Röpkeä tarkasti. Kun Röpke kollektivismin kriisiteoksessa sanoi sitä ja tätä, niin Koivisto oli kaivannut kirjaston Uumenista ruotsiksi käännetyn Ekonomie för miljoner -kirjan ja osoitti, että Röpke on itse itseään vastassa. Hän väitti, että Röpke on puhunut itsensä pussiin. No, tämä on tietysti vähän ongelmallinen, jos aiemmalla kirjalla lyö myöhempää kirjaa päähän, koska tutkijathan ovat epäluotettavaa porukkaa ja muuttavat mielensä. Mutta joka tapauksessa, ja hän vielä vuonna 1954 nimitteli suomalaisessa Suomessa ohimennen Röpkeä demagogiksi. Mutta nyt tulee se kummallisuus. Kun suomalainen oikeisto vuonna 1953 rupesi puhumaan kansankapitalismista ja suosittelemaan kaikille, että rupeavat ostamaan osakkeita, niin hänellä oli mielessä Röpke-sitaatti, jossa Röpke oli sanonut, että osakeyhtiön muoto on talousjärjestelmän suurin virhe. Eli hän otti tämän porvareiden pyhän kirjan ja löi sillä porvareita päähän. Eikä tässä vielä kaikki. Hän muisti vielä vuonna 1966 Röpken, kun kaikki muut olivat jo hänet unohtaneet, ja totesi, että nimenomaan markkinatalouden kriitikkona Röpke oli ansioitunut, ja Röpke oli jo paljastanut, että markkinatalous on kriisissä, ja sitä varten pikkuhiljaa siirrymme ehkä sosialismiin. No, tämä ennuste ei ole Koiviston osalta vielä toteutunut. Kiitos. Kiitos, Tapio. Ja seuraavana vuorossa on professori Laura Kolpe, suomalaisuuden symbolit, arkistojen ja kirjastojen sielu. Toimiiko se täältä käsin? Toimii. Joo, hyvä. Arvoisa juhliva talon väki, hyvät kansanedustajat, kirjastojen, arkistojen ja muun kulttuuriperinnön ystävät, kutsuvieraat.
Muutama sana. Kerrostumat ja hiljainen tieto ja ehkä symbolit, niin kuin tässä mainitaan, on tavallaan niitä merkitysmaailmoja, joita me kannamme mukanamme yksilöllisesti ja kollektiivisesti, kansakuntina ja indiviideinä, kaikista niistä instituutioista ja asioista, joita ympärillä me näemme. Ja itse tässä ehkä kaupunkitutkijana nimenomaan haen tätä konkretiaa, oli sitten kysymys Turun maakunta-arkistosta tai Viipurin kirjastosta, joka on tämmöinen unelma kadonneesta Suomesta. Mutta mennään siihen vanhimpaan kerrostumaan ihan lyhyesti. Eli jos katsotaan tätä eurooppalaista arvopohjaa, joka nyt tässä kevään aikana on jälleen ajankohtaistunut sieltä hiljaisen tiedon marginaaleista, niin toki me elämme täällä Suomessa, Pohjoismaissa ja Euroopassa tämän tiedon, ymmärrys tiedon merkityksestä, renesanssien ja revoluutioiden ja reformaatioiden kautta meidän suhteemme tietoon on muuttunut. Ja taustalla on pitkä eurooppalainen ymmärrys siitä, että viisaus ja tieto ja tiede yhdistyneenä, voi sanoa tämmöiseen symboliseen, myyttiseenkin tarinallisuuteen, nostaa meidän keskuuteemme asioita ja ilmiöitä, jumaluuksia, kertomuksia, myyttejä, joissa juuri nämä keskeiset attribuutit, viisauteen ja luovuuteen liittyvät aspektit tulevat esiin. Ja tässä toki olemme linjastolla täällä Suomessa, ei mikään niin kuin semmoinen, että siellä Euroopassa ja täällä meillä, vaan samat valtavirtaukset ovat laskeutuneet tänne kuin sinnekin. No sitten tämä suomalainen erityispiirre on tämä die Bildung, tämä sivistys, joka yrittäkää kääntää se englanniksi, niin pikkusen haastavaa on, mitä se on, education, cultivation, jotakin muuta. Mutta me kaikki osataan lukea näitä sivistyksen merkkejä, jotka, niin kuin tässä on jo todettu, liittyvät tähän niin kuin tiedon välittämiseen, tiedon hankkimiseen, tuottamiseen ja sen sivistykselliseen käyttöön. Eli tämä baconilainen idea siitä, että tieto on valtaa. Ja sen rakentama valistuksen periaate eräänlaisena länsimaisena arvona. Ja palaan tähän juuri jälleen tänä keväänä esiin nousseena asiana. Ja tämä Die Bildung, sivistys tämmöisenä saksalais-suomalaisena filosofisena perintönä, merkitsee, se ei ole vain sitä, että me ollaan niin kuin tietoviisaita tai oppineita tai kouluttautuneita tai lukeneistoa, vaan se on ehkä sitä, mitä Ilkka Niiniluoto ensimmäisessä rehtorin puheessaan sanoi, että sivistys on kaikkea sitä, mitä jää jäljelle, kun seisomme alastomana ja riisuttuna. Eli se on tavallaan tämä niin kuin olla ihmisiksi viesti. Ja tätä olla ihmisiksi viestiä ja sivistyksen sanomaahan meillä Suomessa hiljaisena tietona tulemme näkemään nyt huomenna, kun ylioppilaslakit pannaan päähän ja me äiskät seistään siellä lyyrat rinnassa ylpeinä lapsukaisista ja ymmärrämme samalla, että ne lapsukaiset sitoutuvat pitkään sivistyksen tarinaan, jossa nimenomaan lukutaito ja oppineisuus, tiedon ja taidon moninainen kietoutuminen toisiinsa saa myös nämä konkreettiset symbolinsa yliopiston päärakennus sivistyksen tunnuksena, ylioppilaslakki, tohtorin hattu ja tietenkin myyttinen tarina seitsemästä veljeksestä, jonka ytimessä on viesti, että kun vähän kirjalla sormiin hakkaa, niin kyllä se sivistys sinne päähänkin nousee. Ja näinhän me ollaan tämä suomalaisuustarina osaltamme kerrottu. Eli sivistys kummittelee myös tässä kulttuuriperintöulottuvuudessa, arkiston ja kirjaston maailmassa. Enää ehkä vain rohkeimmat meistä uskaltavat käyttää sanaa sivistys, koska siihen saatetaan liittää tämmöisiä elitistisiä, yläluokkaisia ikään kuin konnotaatioita. No siitähän ei ole kysymys. Voidaan puhua innovaatioista tai oppimisesta tai tietotaidosta, asiantuntijuudesta. Ne kaikki edellyttävät samoja asioita. Mutta joka tapauksessa tämä vanhin identiteettimme kerrostuma, ja kun tässä nyt näitä suomalaisuusasioita pohditaan, niin rohkenen väittää, että se on nimenomaan tämä sivistys, sivistyksen antamat mahdollisuudet ja sen ikään kuin tuotteistaminen yhteiskunnalliseksi arvoksi ja toiminnaksi. Puhumme tasa-arvosta ja eettisistä arvoista ja oppimisesta. Ne kaikki kietoutuvat sivistykseen. No niin, se on siis se number one kerrostuma tässä näin. Eli miten me tätä eurooppalaista perintöä täällä tulkitsemme ja miten arkistot ja kirjastot tekevät näkyväksi tätä sivistyksen ja tiedon sanomaa. No aloitetaan arkistoista.
joihin liittyy niin kuin hyvin monia polkuja, niin kuin tiedämme, on olemassa monenlaisia arkistoja. Ja päästään ikään kuin tähän ylätasoon. Meillä on niin kuin Royal Archive, meillä on State Archive, meillä on National Archive, ja ne jokaiset nämä niin kuin rakentavat ikään kuin suhdetta siihen yhteisölliseen kollektiiviseen valtaan. Kysymykseen siitä, kuka on se valtio kulloinkin. Ja näin ollen arkisto ilmentää tämän valtiollisen hierarkian ja järjestyksen kerroksisuutta. Itse protestoin kovasti, kun meidän hieno valtioarkistomme muutettiin kansallisarkistoksi. Se oli väärin, joo. Täältä muuten lähtee nyt mielipidekirjoitukset asian tiimoilta. Mitä vikaa on sanassa valtio? Ei mitään. Eikä mitään vikaa sanassa kansallinen, mutta tässä niin kuin murennettiin joku ymmärrys, joka oli hyvin kiinnostavaa. No, itse olen ollut eduskunnan kirjaston ja arkiston käyttäjä, koska olen ollut kiinnostunut kaupunkihistoriasta, kunnallispolitiikasta, ja palaan varmaan näihin teemoihin nyt eräiden tutkimushankkeiden pohjalta. Tarkoituksemme on selvittää sellaista pikkukäsitettä kuin mitä on suomalainen kunta, kommun, municipaliteet. No niin, me nähdään arkistoja paikallisia, juuri nämä kaupungin arkistot, kunnan arkistot, yksityiset arkistot. Sehän kuuluu asiaan, että pienempikin konklaavi kokoaa arkiston ja vie sen johonkin instituutioon, usein rakennettujen seinien sisälle. Ja näin ollen arkistot ovat niin kuin syvällisesti, niihin liittyy juuri tämä vallankäytön symbolinen ja konkreettinen tilallisuus. Ja meidän yhteinen eurooppalainen ymmärrys siitä, että arkistoilla on kulttuurinen ja poliittinen merkityksensä. Ja ehkä voidaan tähän todeta myös, että arkistojen arvojärjestys noudattaa samaa järjestystä kuin imperiaalinen historiakin, ja Eurooppa-keskeisyys näkyy. Kyllä ne komeimmat arkistot on siellä, in the former British Empire, Ranska, Madrid, Lissabon ja niin edelleen. Ja mitä sitten ne merkitykset ovat? Ne ovat juuri tätä näin, menneisyyden jälkiä, kulttuuriperintöä, joka materialisoituu kertomuksina, rakennuksina, paikkoina, tiloina, identiteetteinä. Se antaa arvovaltaa, se tuo jopa pyhyyttä, ylpeyttä, erilaisia tunnemaailmoja, joita sitten arkisto niin kuin ilmentää ja tuo esille. Ja totta kai, kun aikakausi muuttuu, on Bergholmin mainitsema sota tai joku muu tällainen rytminvaihdos, tulee kysymys siitä, että onko se arkistojen kantama muisti oikeaa muistia tai oikeudenmukaista muistia. Eli me tarvitsemme juuri tätä eliitit ja kansa -keskustelua uusin variaatioin, mikä on arkistojen ja kirjastojen merkitys, kun niin sanottu oletettu tai todellinen kansa ja vähemmistöt tai marginaalissa olevat vaativat tilaa yhteisessä julkisuudessa. Ja entäpä sitten, kun ei ole arkistoja? Siis, no niin, kerron siitä hetken kuluttua esimerkin. No jälleen nämä eurooppalaiset kertomukset ja kerrostumat, meillä on ymmärrys siitä, miten arkistolaitos muodostuu. Ihan tätä sanaa laitos, mutta tässä se ehkä sopii, niin kuin arkistolaitos muodostuu. Tulee nämä tekniikat ja teknologiat, joilla asiat arkistoidaan. Sitten saadaan se fyysinen ulkoasu, laatikoita ja otsikoita ja systeemejä, hierarkioita. Meidän valtioarkistomme on hieno esimerkki juuri tämän systematisoidun yhteisöllisen muistin esille panosta. Ja tietysti komea rakennus siellä keskellä kirkonkylää ilmentää tätä valtaa. Otin nyt yhden setin Washingtonin pääkaupungista, jonka niin kuin tiedämme ilmentää amerikkalaisuuden tämmöistä niin kuin muistamisen ja vallan hienoa kaupunkisuunnittelullista ulottuvuutta, ja miten siellä valtionarkisto sijoittuu nimenomaan tämän Pennsylvania Avenuen ytimeen, ja jossa jo arkkitehtuuri, se että käytämme klassismin muotokieltä, on osa niin kuin linkittämään tätä juuri niin. Kaikki vie sinne antiikin Roomaan ja Kreikkaan. Ja ennen kaikkea Yhdysvallathan on erityisen taitavasti demokratisoinut meidän klassista perintöämme ikään kuin eliiteiltä kansalle tai kansan käyttöön. Ja miten arkistot ja ennen kaikkea nyt tietysti tämä Yhdysvaltojen kansallisarkisto, miten siihen niin kuin ritualisoituu tiettyjen menneisyyden artifaktien, kuten tämä Charters of Freedom, joka sitten kiikutetaan sinne vuonna 1952, niin miten tärkeä tällainen ritualisoitu merkitys arkiston edustamalla kulttuuriperinnöllä ja nimenomaan arvovallalla, joka siihen kietoutuu, onkaan.
Ja toki tämä rakennettu arkisto, tästähän voisi tehdä paksuja kirjoja, miten uusia ja vanhoja, klassisia ja modernistisia rakennuksia, jotka meillä, sanossana arkisto, niin me ajatellaan heti jotakin kansallisarkiston fasadia. Eli me tarvitaan tämä konkreettinen ja symbolinen ja materialisoitu todellisuus, jotta se arkisto käy konkreettiseksi. No sitten se esimerkki, joka itselleni oli tosi tärkeä havainnollista ja arkiston niin kuin identiteettiä ja ylpeyttä tuottavasta merkityksestä. Jokunen vuosi sitten olin Bangladeshin pääkaupungin Dhakan 400-vuotisjuhlissa puhumassa, ja siellä sitten kollegat sanoi, että look, listen, että tämä on ihan hirveätä, että kun ei ole olemassa kaupungin arkistoa, siis no urban archive in Dhaka. Mä sanoin, että miten niin. Ja sitten sanottiin vaan, että no kun se aina valahtaa, ne arkistot ja museot ja kaikki valahtaa kerta 20 vuoteen sinne Banglajokeen, ja jos ei ne valahda sinne mutaan, niin kosteus tuhoaa kaiken paperin. Että ei ole niin kuin edellytyksiä to keep up the archive. Et parhaat Bangladeshin ja Dhakan historia-arkistot löytyy Lontoon, Pariisiin ja Amsterdam, Den Haag, Hollannista, eli siirtomaan kolonialismin perinteet. Tämä oli kyllä minusta tosi, no nyt löysin kuvan National Archive of Bangladesh, aika jykevä, niin kuin näette, että tuo nyt ei ylihuomenna ehkä valahda. Mutta nämä kosteus ja muut ongelmat on myös ihan todellisia. No niin, se arkistoista, ja jos katsotaan sitten vähän niin kuin kirjastoja, tai tämä kammoamani sana kirjastolaitos, niin sama kaarihan sieltä löytyy, eli sama tarina, narraatio, ketä kirjasto palvelee ja minkälaisiin edellytyksiin. Ja jälleen tullaan tähän eurooppalaiseen balanssiin. Lähdetäänkö liikkeelle eliitistä, josta sitten suodattuu ikään kuin se esikuvallisuus sinne kansaan ja ruohonjuuritasolle, vai lähdetäänkö kansasta, joka sitten niin kuin lähtee säteilyttämään näitä sivistykseen liittyviä asioita ikään kuin alhaalta ylöspäin. Eli ollaanko tässä yläluokan esimerkin katveessa vai idea ihmisen itsekasvatuksesta? Ja ehkä tiedätte jo vastauksen ilman tätä tarinallistamistakin. Mutta joka tapauksessa se antaa kirjastoille ehkä vielä enemmän kuin arkistoille. Arkistot kuitenkin edustaa sitä valtaa, mutta kirjastot on niin kuin meidän. Ehkä osin siitä syystä, että kunnat niistä vastaavat pitkälti tänään, antavat sen yhteiskunnallisen niin kuin semiotiikan, sen viestin, jolla kirjastot tulevat niin kovin lähelle meitä. Lakkauta yksi esikaupunkikirjasto, niin se on kyllä asia, joka saa kansat kaduille. Se on hyvin kiinnostavaa. Ja näin ollen koko tämä kirjastojen ikään kuin juuri tämä, mistä tänäänkin nyt olemme puhumassa täällä, tämä niin kuin kirjastojen viesti sivistyksen tyyssijana. Totta kai kirjastot muuttuvat ja sivistys muuttuu, mutta tässä nyt on tätä kuvitusta ja myös tätä tarinallistamista, joka on hirveän tärkeää. Siihenhän me Päriholmin kanssa osallistutaan, että annetaan tämä niin kuin narraatio, me kerrotaan tämä tarina. Me uusinnetaan se message, jolla tätä identiteettityötä tehdään. Ja todettakoon lyhyesti, että Suomen kirjastot ovat kirjoituttaneet historioitaan kovin ahkerasti. Ja meillä on niin kuin ymmärrys tästä, että mitä se kirjasto on, mitä kirjastot tekevät. Ja näin ollen kirjastot osana niin kuin Suomen kirjakulttuurin tai kirjallisen kulttuurin historiaa on meidän tarinamme. Se ei ole siellä. Siellä on toki ollut se Kunkku ja Kristiinalla kivat kokoelmat ja Aleksanteri teki sitä ja Nikolain tätä ja presidentit yhtä ja toista. Mutta jälleen se kerrostuneisuus on tapahtunut siellä aika lailla niin kuin ruohonjuuritasolla tavalla tai tavoilla, jotka ovat niin kuin vuorovaikuttaneet ja koskettaneet myös sitä paikallisyhteisöä. No, tämä on ehkä kaikille läsnäolijoille tuttu, mutta pitipä nyt ihan omaksi opiksi ja iloksi tehdä tämä kerrostuma tarina taas. Meillä on kaikki nämä edelleenkin olemassa kirkot, seurakunnat, kartanot, säätyläiskokoelmat, nämä hienot gymnaasit, erityisesti Porvoon gymnaasin arvokas kirjasto, yliopiston rooli tässä näin, tieteelliset kirjastot ja sitten lukupiirit, lukuseurat, aivan elementäärisiä kansanvalistuksen ja kansansivistyksen primääripäämääriä, tämä kansan lukuhalun herättäminen. Tietty elitismihän siellä on ja pääkaupunkivetoisen sivistyneistön
pyrinnöt maakunnissa, mutta never mind, tämä on meidän tarinaamme. Ja sitten aletaan saada nämä Rahvaan kirjastot ensimmäiset jo 200 vuotta sitten. Ja pitkään tietysti oli tämä, että kirjasto oli se kaappi siellä jossakin, mutta olipa kumminkin. Ja näin ollen päästään tähän, johon sitten eduskunnan kirjastokin sitoutuu siihen 1872 tarinassa, että tulee ikään kuin kirjasto on niin kuin integroitu osa mitä tahansa instituutiota, jopa säätyvaltiopäiviä tai kuntia, kaupunkeja, kouluja, oppilaitoksia. Ja aletaan saada kirjastoja virastoihin, työpaikoille ja jos ei muuta, niin ainakin lukusaleja. Ja nyt ikävä kyllä sivulauseessa niin aika monia hienoja kirjastoja on pantu lavalle, koska ajatellaan, että sitä enää ei tarvitse. Viimeisimpänä ulkoministeriön ja Kuntaliiton kirjastot on tuhottu. Siis nenäliina tesiin, ihan oikeasti aivan kammottava. No niin, tässä nyt tätä kuvallista illustraatiota aika juoksee. Tunnemme nämä eurooppalaiset, nämä juuri kuninkaiden ja hovien ja huippu yliopistojen Oxford, Cambridge, mihin tahansa mennään vanhoihin eurooppalaisiin yliopistoihin, niin the more gold, the merrier the feeling. Eli komeaa pitää olla. Ikävä, että meillä ei ole barokkia ollut täällä Suomessa, koska se kelpaa hyvin tähän pomppa ja stoot-osastoon. Ja näin ollen nämä, voi sanoa, niin kuin maineikkaammat kirjastot kantaa tätä. Tämä oli muistaakseni Madridin kirjasto ja sitten vähän vaatimattomampi, mutta kuitenkin tärkeä Porvoon gymnaasin kirjasto, joka on niin kuin poikkeuksellisen hieno tarina meidän juuri tästä opillisen sivistyksen ja kirjaston suhteesta. Yliopiston kirjasto, keskeinen kansallinen instituutio, myös kaupunki kuvallisesti aivan elementäärinen. Ja sitten saadaan tätä lainakirjasto ikään kuin osastoa. Kirjasto tulee lähelle ihmisiä 1867 jo tässä näin ja ei montaa vuotta kun ollaan täällä eduskunnankin kirjaston perustamisvaiheessa. Ja sitten nämä kunnallisen kirjaston vaiheet, aivan elementäärisiä niin kuin demokratian ja tasa-arvon kannalta ja miten hienoa arkkitehtuuria niihin kietoutuukaan. Oltiin sitten Tampereella tai maakuntien nämä sotien jälkeiset hienot kirjastot tai Vantaan kirjastoauto siellä köpöttelee ensimmäisenä laatuaan. Ja tietenkin arkkitehtuurin, tämän visuaalisen kirjaston niin kuin symbolina nousee hyvin tärkeänä esiin ja ehkä sen mallikkain näytekappale on Tampereen Metso Pietilän pariskunnan aika komea, aika puhutteleva arkkitehtuuria edelleenkin, vaikka näyttää vähän tämmöiseltä postmodernilta pläjäykseltä. No niin, se on tarkoituskin ja siltä se tuntuukin. Ja elämys on unohtumaton. Ja meidän Oodi, josta voi olla montaa mieltä, mutta jonka tärkeä symbolinen merkitys itsenäisyyden juhlavuonna 2017 oli osoittaa ja jälleen ei niin kuin minne tahansa pellon reunaa, vaan sinne pääkaupungin symbolisesti herkimpään ja dynaamisimpaan paikkaan, eli kommunikoimaan eduskunnan ja rautatieasema ja Finlandia-talo, musiikkitalo, muodostamaan ikään kuin uusi tasavaltaisen Suomen keskusta, jota muuten on yritetty 100 vuotta suunnitella, eikä mitään ole tullut, mutta Oodi niin kuin läjäytti sille selkeän sivistyksellisen viestin. Ja siitähän tuli heti kansalaisten rakastama paikka, jossa nyt ei vaan lueta kirjoja ja plärätä lehtiä, vaan pidetään seminaareja ja kaikkea muutakin tämmöistä oheistoimintaa, mikä on vain kiinnostavaa ja tärkeää. No niin, eli tässä nyt sitten kaupunkitutkija kiinnostava asia, että milloin the rise and fall of kirjastolaitos, niin nähdään tämä hyvinvointivaltion tarina, että samaan aikaan kun valtiollinen ja kunnallinen aktiivisuus nousi, niin kirjastojakin rakennettiin, nimenomaan julkisia kirjastoja, eli tämä nousukausi toisen maailmansodan jälkeen on osa niin kuin meidän hyvinvoinnin tarinaa. Ja toki tänään nyt sopii sitten pohtia tätäkin, että missä on se tulevaisuus, mitä ovat ne haasteet ja ennen kaikkea tietenkin valaa uskoamme siihen, että kirjasto ja arkisto, ei ne nyt noin vaan keskuudestamme häviä. Kiitoksia ja onnittelut juhlivalle organisaatiolle. Kiitos. Kiitos Laura. Näitä kysymyksiä varmasti jokainen voi tykönään miettiä ja keskustella sitten
tämän tilaisuuden jälkeen eduskunnan kirjaston cocktail-tilaisuuden aikana. Nyt seuraavana puhujana on professori Martti Koskenniemi. Hän puhuu kansainvälisen oikeuden historian tutkimuksesta ja eduskunnan kirjaston asiakkaista. Onpa hauska olla täällä. Mun mieli-instituutioni, ja jos Laura ei olisi tässä, olisin mielilaitokseni edustajien kanssa. Vuosikaudet olen kirjastoa käyttänyt ja oikeastaan aivan viimeisiä vuosia lukuun ottamatta syistä, jonka kaikki tiedämme, niin kaikki tutkimustyöni ja se, mitä CV:hen on saatu kasatuksi, niin on ollut riippuvaista teidän eduskunnan kirjaston työntekijät työpanoksestanne ja yhteistyöstä teidän kanssanne ja instituutiosta kokonaisuutena. Niinpä toisin kuin Laura Kolbe ja edelliset puhujat, jotka ovat hyvin substanssipitoisesti puhuneet, aion puhua tässä häpeämättömän henkilökohtaisesti ja ehkä vähän nostalgisestikin. Tulin siis eduskunnan kirjastoon ensimmäisen kerran vuonna 1977 tehdessäni tutkielmaa Turun yliopistossa. Silloin jo Helsinkiin tuleminen oli jotenkin mittava toimitus ja varsinkin sitten tuonne eduskuntataloon, siis eduskuntataloon, jossa kirjasto silloin oli, sisään tuleminen sieltä pääportaita myöten ja sitten oikealle alaspäin. Ja oli selvää, että tällaista työtä haluaa tehdä myöhemminkin ja oikeustiedehän siinä sitten jäi itselle. Väitöskirjaa tehdessä sitten sainkin sieltä eduskunnan kirjastolta tutkijapaikan. Ja vuodet oli 1986-88, olin ulkoministeriön palveluksessa, mutta Suomen Akatemia näki parhaaksi antaa mulle tämmöisen tutkimusassistentuurin, niin kuin ne silloin olivat. Ja kirjoitin väitöskirjaa, joka kirja on kokonaisuudessaan kirjoitettu eduskunnan kirjaston siellä tutkijahuoneessa takavasemmalla, jossa meitä oli pieni tutkijayhteisö. En ole sen parempaa yhteisöä, akateemista yhteisöä ympäriltä, niin löytänyt kuin se, mikä silloin siinä tutkijahuoneen oven vieressä olevan valokopiokoneen ympärille silloin tällöin kerääntyi, monasti yrittäen korjata sitä valokopiokonetta, mutta poistuimmehan me siitä sitten ja sieltä eduskunnan kirjaston puolelta tuli henkilö, joka osasi sen korjata, mutta mehän saatoimme poistua siihen pieneen lasikoppiin, josta sai hirveän pahaa kahvia, mutta jossa oli erinomaista sitten jatkaa sitä intellektuaalista työtä, jota oli paperilla tehnyt aika aikaisemmin aamupäivällä, ja siitä sitten syntyi yhteistyötä. Esimerkiksi professori Lauri Hannikaisen, vastikään edesmenneen, Matti Pellonpään, Risto E.J. Penttilän ja muiden kanssa. Väitöskirjan jälkeen siirryin sitten yliopistolle 1994 sieltä ulkoministeriöstä ja aloin jostain syystä uudelleen kuvitella itseäni vähän historioitsijana kansainvälisen oikeuden aatehistoria, joka oli tällainen habilitaation tapainen työ, ensimmäinen työni, joka sekin on täysin riippuvaista, oli täysin riippuvaista eduskunnan kirjastossa toimimisesta. Tässä vaiheessa olin kuitenkin sillä tavalla etabloitunut, että en tarvinnut sitä tutkia paikkaa, mutta tarvitsin tietenkin sitä henkilökunnan apua, ennen kaikkea kaukopalvelun apua ja myöskin ystävällistä suhtautumista siihen pyyntööni, että saisinkohan minä mennä tuonne takahuoneeseen, jonne nyt sitten tavallisia asiakkaita, niin ajattelin, ei varmaan päästetä. Ja suuren osan tästä oikeushistoriallisesta kirjasta, niin tästä ensimmäisestä oikeushistoriallisesta kirjasta, niin vietinkin siellä takahuoneen lattialla. Siellä takahuoneen taustalla oli vielä ovi toiseen takahuoneeseen, jossa säilytettiin, aivan erinomainen asia muuten, en tiedä missä ne nyt ovat, jossa säilytettiin Kansainliiton materiaaleja, jotka materiaalit olivat siellä täydellisinä ja erittäin helppo käyttää niitä, kun vaan pääsi sinne takahuoneeseen ja pääsihän sitä. Tämä silloinen työni käsitteli kansainvälisen oikeuden historiaa vuosilta 1873-1960. Ja ne jollakin tavalla ovatkin ne vuodet, jolloin eduskunnan kirjastoon on saatu parhaiten kerättyä sitä materiaalia Euroopasta ja myöskin Yhdysvalloista. Se oli tietysti aikaa, jolloin Kansainliitto toimiessa oli hyvin Eurooppa-keskeinen. Ne ajatukset, joihin Kansainliitto perustettiin,
ja jotka sitten, joiden avulla YK:takin rakennettiin, olivat hyvin eurooppalaisen, sanoisinko Euroopan vanhojen imperialististen valtojen aatemaailmaa heijastavia. Ja meillähän oli tällaista materiaalia erittäin hyvin siellä saatavilla. Sen vielä haluaisin sanoa, että kun tulin tuohon kansainvälisen oikeuden professorin virkaan 90-luvun puolivälissä, minua pyydettiin kirjoittamaan semmoinen pieni katsaus sen oppituolini historiaan tuolla aikoinaan. Ja kun sitä historiaa kirjoitin, niin minulle tuli selväksi Suomen itsenäisyyden alkuaikojen poliittisen eliitin profiili, joka poikkeaa huomattavasti tämänhetkisen poliittisen eliittimme profiilista. Se tuolloinen profiili oli sellainen, joka hyvin kiinteästi liittyi niihin toimintoihin, joita eduskunnan kirjastossa saattoi sitten seurata. Ensimmäinen suomalainen kansainvälisen oikeuden asiantuntija yliopistolla oli julkisoikeuden ja politialain opin professori Robert Hermansson, joka ruotsin kielellä piti kansainvälisen oikeuden luennot. Ja tietysti Hermanssonin tuotanto oli kokonaisuudessaan saatavilla eduskunnan kirjastossa. Hermanssonia merkittävämmäksi monella tavalla tuli oppituolin toinen haltija Rafael Erich, joka päätti aikoinaan uransa pysyvän kansainvälisen tuomioistuimen jäsenenä, mutta oli myöskin yhdessä vaiheessa Suomen pääministeri, ulkoministeri, suurlähettiläs ja kansainvälisen oikeuden professori. Ja oli hauska tietysti havaita se, että Erichin tuotanto kokonaisuudessaan oli saatavilla eduskunnan kirjastosta, ja että Erich edusti sellaista julkisoikeuteen vakavasti suhtautuvaa maailmaa, sanoisinko saksalaiseen julkisoikeuteen vakavasti suhtautuvaa maailmaa, jota myöskin eduskunnan kirjaston kokoelmat hyvin edustavat. Erichin kollegana toimi sitten yliopistolta väitellyt K.G. Idman, joka hänkin oli diplomaatti, poliitikko ja yhdessä vaiheessa Suomen ulkoministeri. Idmanin kansainvälisiä vesialueita käsittelevä kirja ja puolueettomuutta käsittelevä teos ovat erittäin tärkeitä 20-luvun suomalaista kirjallisuutta. Ja kun katsoo sitä materiaalia, joka eduskunnan kirjastosta löytyy, käy selväksi, että Idmankin on tätä kirjallisuutta käyttänyt omassa tieteellisessä työssään. Erik Kastreen tämän jälkeen ulkoasiainministeriön nuorempana virkamiehenä ensin, mutta pitkäaikaisena poliittisena neuvonantajana on hänkin sitä väkeä, jolla on hyvin läheinen yhteys poliittiseen eliittiin ja kokee, että poliittista eliittiä tulee valistaa kansainvälisen oikeuden avulla. Ja hänen työnsä liittyy myöskin valtiosopimusoikeuteen, joita valtiosopimuksia tietenkin juuri eduskunnan kirjastossa on hyvä lukea, niin kuin olen tehnyt. Haluan tässä kiinnittää huomiota sellaiseen pieneen oman alani yksityiskohtaan, jonka havaitsin tätä pientä tutkielmaa tehdessäni, että nämä nimet, joista tässä puhuin, niin heidän näkökulmansa kansainväliseen oikeuteen oli ennen kaikkea suomalainen näkökulma, oli kansallinen näkökulma. Huomasin silloin, että se kirja, josta aikoinaan minua perusopinnoissa tentittiin, oli Erik Kastreenin teos, jonka nimi oli Suomen kansainvälinen oikeus. Ja tämä kirja käsitteli Suomen tekemiä kansainvälisiä sopimuksia, Suomen aluevesiä, Suomen maa-aluetta, suomalaisia diplomaatteja maailmalla. Pian tämän kirjan korvasi kuitenkin Bengt Bromsin oppikirja, jonka nimi oli jo muuttunut. Tämän oppikirjan nimi oli Kansainvälinen oikeus. Ja siinä keskiössä ei enää olleet suomalaiset diplomaatit, suomalaiset sopimukset, suomalaiset instituutiot, vaan YK ja kansainväliset instituutiot. Tämä Bromsin kansainvälisen oikeuden oppikirjan ensimmäinen painos edusti sellaista 70-luvun lopun, 80-luvun alun avautumista maailmaan päin. Sanaa globalisaatio ehkä ei vielä kannata voi tästä käyttää, mutta maailmankuva oli jo ei enää pienen vastikään itsenäistyneen valtion, vaan itsensä kansainväliseksi toimijaksi kokeneen valtion näkökulma.
Olen itse ollut ulkoministeriön palveluksessa monasti eduskunnan kirjastossa tarkastelemassa Suomen jälleen itsenäisyyden alkuaikojen kansainvälisoikeudellisiin kysymyksiin liittyviä yksityiskohtia. Montako kertaa olen esimerkiksi Ahvenanmaan kysymyksestä käynyt puhumassa niin Ahvenanmaalla kuin muuallakin, ja silloin usein palannut niihin materiaaleihin, joita eduskunnan kirjastossa on koskien Ahvenanmaan kysymyksen järjestämistä erityisesti Kansainliitossa. Olen ollut myöskin erittäin kiinnostunut pysyvässä kansainvälisessä tuomioistuimessa eräänlaisen kulttiaseman saavuttaneesta Eastern Karelia-tapauksesta, siis Itä-Karjalan tapauksesta, jossa Suomi epätoivoisesti yritti viedä Neuvostoliiton kansainväliseen tuomioistuimeen poliittisessa Itä-Karjalan kysymyksessä, jota Suomi ei saanut ajetuksi Kansainliiton yleiskokouksessa tai neuvostossa eteenpäin. Tämä tie ei onnistunut myöskään, mutta on mielenkiintoista havaita, että vaikka tästä tuli eräänlainen vai formaali päätös kansainväliseltä tuomioistuimelta, niin siinä päätöksessä tuomioistuin kuitenkin pystyi käsittelemään sellaisia omaan toimivaltaansa liittyviä kysymyksiä, jotka tulevat sen eteen tänäkin päivänä. Niin, että kansainvälisen oikeuden juristi ei kyllä pääse laudatur tentistä läpi, jollei hän tiedä vastausta kysymykseen, mikä on Eastern Karelia case, vaikka tuo tentti pidettäisiin Australiassa. Globalisoituminen näkyy näissä materiaaleissa, erityisesti Kari Hakapään teoksessa Uusi kansainvälinen oikeus. Tästä voi tehdä sellaisen jatkumon, jossa voi ajatella monenlaista muutosta tapahtuneen suomalaisessa yhteiskunnassa ja yhteiskunnan liittymisessä kansainväliseen maailmaan. Suomen kansainvälinen oikeus ja uusi kansainvälinen oikeus. Tämä on kuitenkin jo vanha teos, ja tällä hetkellä saattaa olla niin, että kunnianhimoinen nuori tutkija, joka haluaa orientoitua kansainvälisesti, ei ehkä enää hae saksalaista julkisoikeuden oppia siksi keskiöksi, josta hän lähtisi tulkitsemaan globalisaation eri ilmiöitä. Minun käsittääkseni tämä olisi virhe, ja kuvaan vain syntyneen tilanteen. Meillä on hyvin voimakas globaali kansainvälisoikeudellinen keskusteluyhteisö, jossa erityisesti sellaiset Eurooppa-keskeiset näkökohdat, jotka korostuivat siellä Suomen itsenäisyyden alkuvaiheen julkisoikeudellisissa keskusteluissa, jotka aivan keskeisesti vaikuttivat siihen, minkälaiseksi kansainvälinen oikeus Kansainliiton aikana ja YK:n alkuvuosina muodostui, niin sellainen keskustelu ei ehkä tänä päivänä enää tunnu hyväksyttävältä, ja sen painopisteet ovat, näin koetaan, ehkä väärässä paikassa. Viimeisen sanani sanon vielä siitä, että tuossa jokunen vuosi sitten minut valittiin tällaisen kansainvälisen järjestön kuin Institut de droit international, kansainvälisen oikeuden instituutti, jäseneksi, ja koska en ole ollut siinä kovin aktiivinen sen instituutin toiminnassa, niin minut pakotettiin viime vuonna ottamaan johdettavakseni projekti, jonka englanninkielinen nimi on International Law and Social Justice. Tämä on kyllä hyvä projekti, ja minua vähän tässä mietityttää, että kuinka kohan laaja se on, mutta minusta on aivan selvää, että kun olen nyt palkkaamassa tutkimusassistenttia siihen, niin ensimmäisenä tehtävänä minun täytyy olla osoittaa assistentille, että täällä on sitten sellainen paikka kuin eduskunnan kirjasto, ja että sinun on sitten parasta käyttää sitä kaukopalvelua ja sitä varastoa, joka siellä on, jotta me voimme yhdessä sitten laatia tämänkin tutkimuksen. Tämän, niin kuin sanoin, henkilökohtaisen ja nostalgisen katsauksen omaan suhteeseeni eduskunnan kirjastoon halusin tässä tuoda esiin. Olen monilla matkoilla kehunut kollegoille omaa tutkimusympäristöäni, nimenomaan juuri eduskunnan kirjastoa, ja niitä materiaaleja, joita siellä on saatavilla. Ymmärrän sen, että varsinkin tutkimuksessa, joka kohdistuu Suomen itsenäisyyden alkuaikojen maailmaan, ehkäpä 1800-luvun maailmaan, tämä kirjasto on ollut parhaimmillaan. Tällä hetkellä se määrä materiaalia, jota julkaistaan globaalisoituvasta oikeudesta, on niin valtava, että ehkä kirjastolaitos ei sellaisenaan ole keskeinen
mahdollisuuden enää sen haltuunottamiselle, vaan digitaalinen maailma kokonaisuudessaan. Tässä on tietysti tämmöiselle nostalgiselle romantikolle kuin minä, niin monenlaisia ikäviä puolia, mutta ymmärrän kyllä, että uusi sukupolvi näkee pidemmälle kauemmas näiden materiaalien avulla. Silti toivon, että eduskunnan kirjaston sisäänpääsyä merkittävästi vaikeuttava turvallisuusjärjestelmä ei estä näitä nuoria opiskelijoita, jotka joutuvat tottumaan tämän tyyppisiin systeemeihin eri puolilla sillä tavoin, kun se on silloin tällöin estänyt minua tulemasta paikalle, kun olen ajatellut, että menenpä vaan katsomaan jotain. Mutta kiitokset mä haluan sanoa tässä lopuksi. Kiitokset teille kirjaston työntekijät ja onnea kirjastolle 150 vuotta ja sitten seuraavat 150 vuotta eteenpäin. Kiitos. Kiitos Martti ja sitten juhlaseminaarin viimeiseksi puhujaksi on nyt tulossa johtava tutkija Matti Pesu ulkopoliittisesta instituutista ja hän puhuu siitä, että millaista on toimia tutkijana tässä nykyisessä maailmanpoliittisessa myllerryksessä. Kiitos Timo. Hyvä yleisö, ilo ja kunnia puhua tästä näin valtavan ansioituneen tutkija professori Väen jälkeen. Mä ehkä vielä tämä puheenvuoro on jopa vielä henkilökohtaisempi ja reflektoivampi kuin professori Koskenniemi. Me käytetään nyt sitten vaikka nuoruuden piikkiin. Mä haluan aluksi lämpimästi onnitella omasta myös samaan eduskuntaperheeseen kuuluvan ulkopoliittisen instituutin puolesta eduskunnan kirjastoa 150 vuoden taipaleesta. Ja kirjastolla on ollut hyvin merkittävä rooli mun omalla tutkijapolullani. Se tarjosi aikoinaan nuorelle väitöskirjan tekijälle pariksi vuodeksi työtilan. Ja kirjaston aina yhtä avulias henkilökunta auttoi aloittelevaa tutkijaa lähdeaineiston haalimisessa. Ja aineiston pyyntöihin vastattiin viipymättä kokoelmaan. Pyydetyt teokset olivat muutamien päivien kuluessa valmiina työpöydällä. Ja kirjastolla on verraton kokoelma muun muassa historian, poliittisen historian, kansainvälisen politiikan teoksia ja suosittelen säännöllisesti edelleen eduskunnan kirjaston palveluita tutkijakollegoille ja aivan erityisesti opiskelijoille. Ehdoton aarrea, että jokaiselle kansainvälisiin suhteisiin ja myös turvallisuuspolitiikkaan perehtyville. Tätä perehtyneisyyttä on tarvittu ja haastettu oikein kunnolla tämän vuoden 2022 aikana. Helmikuun 24. päivänä jo pitkään kriisiytynyt Euroopan turvallisuuspoliittinen tilanne sai hyvin murheellisen käänteen, kun Venäjä hyökkäsi massiivisella voimalla ja usealla rintamalla Ukrainaa. Aggressio tiivisti lännen rivit ja Ukraina on tuettu taloudellisesti ja aseellisesti 10 miljardeilla euroilla. Venäjä on myöskin eristetty merkittävästä osasta kansainvälistä taloutta ja sen sotamenestys on ollut ennakoitua paljon heikompaa ja hyökkäyksistä on eittämättä muodostumassa Moskovalle mittava strateginen tappio, johon voidaan lukea myös Suomen ja Ruotsin historialliset päätökset hakea NATO-jäseneksi. Samaten helmikuun 24. päivästä on tullut eurooppalaisen turvallisuuden, aivan erityisesti Suomen turvallisuuden ja ulko- ja turvallisuuspolitiikan vedenjakaja, jonka mittakaavaa asiantuntijatkaan eivät ennalta nähneet. Ja vuosi on ollut jokaiselle ulko- ja turvallisuuspolitiikan parissa työskentelevälle niin hyvinkin kiireistä ja joskin myös formatiivista ja omia näkevyksiä haastavaa ja muovaavaa aikaa. Mä käsittelen tässä lyhyessä puheenvuorossani viime kuukausien myllerrystä tutkijan työn näkökulmasta ja pohdin siinä samalla tutkijan työn laajempaa yhteiskunnallista funktiota, tähän työhön liittyviä haasteita ja periaatteita. Mä sivuan myös tiedonhankintaan liittyviä kysymyksiä. Tarkastelen tutkijuutta nimenomaan ulko- ja turvallisuuspolitiikan ja ehkä aivan erityisesti ulkopoliittisen instituutin tutkijan näkökulmasta ja ymmärrän oikein hyvin, että asioita voi pohtia myös hyvin erilaisista omasta katsantokannastani poikkeavista näkövinkkeleistä. UPin strategiassa instituutilla annetaan kolme tehtävää. Ensinnäkin UPin tarkoitus on tuottaa tutkimusta ja osallistua akateemisen keskusteluun. Toiseksi UPi tukee poliittista päätöksentekoa tarjoamalla tutkittua kriittistä näkökulmaa poliittisten prosessien tueksi.
ja kolmanneksi instituutti osallistui myös julkiseen keskusteluun. Ja omassa ja valtaosan kollegoiden työssä niin tämä toinen ja sitten aivan erityisesti kolmas ulottuvuus on korostunut voimakkaasti viime kuukausina. Suomeen ja Suomen turvallisuuspolitiikka on kohdistunut huomattavan suuri kotimainen, mutta myös kansainvälinen kiinnostus. Ja toivottavasti tulevina kuukausina ja vuosina on enemmän aikaa sitten keskittyä siihen UPin tärkeimpään tehtävään ja tutkijan työn varsinaiseen pihviin, eli tutkimuksen tekemiseen, joka on aivan ehdoton ehto poliittisen päätöksenteon tukemiselle ja julkisen keskustelun osallistumiselle. Ja UPin nämä kaksi muuta ulottuvuutta rakentuu nimenomaan tutkimuksen teon kautta saadun tiedon varaan. Kansainvälisen politiikan tutkijan työssä on kyse maailmanpoliittisten ilmiöiden ymmärrettäväksi tekemisestä. Erityisesti suhteessa laajempaan yleisöön tutkija yleensä, joka pyrkii yksinkertaistamaan monimutkaiselta näyttävää maailmaa tai sitten monimutkaistamaan välillä tosi yksinkertaiselta näyttävää maailmaa. Ja mielestäni tutkijan työssä se ehdoton suola on niin kuin aha-elämysten saaminen ja vielä parempaa se, että se voi tarjota muille. Ja huomaa, että tutkija joskus tulee sanottaneeksi intuitioita, joita ihmisillä valmiiksi on. Ja mulle tämä maailman ymmärrettäväksi tekeminen on ollut niin kuin aina tärkeä ja motivoiva osa tätä työtä. Ja nyt viime kuukausina niin julkisessa keskustelussa ja siihen osallistumisessa on korostunut sit Ukrainassa käytävän sodan, laajemman eurooppalaisen turvallisuustilanteen ja Suomen turvallisuuspoliittisten muutosten analysointi, kontekstualisointi ja jäsentäminen. Ja tutkijan tämmöisessä kriisitilanteessa, kun paljon tapahtuu, niin tulisi pystyä tuomaan julkiseen keskusteluun syvempää asioita taustattavaa perspektiiviä sekä avaamaan asioiden mittasuhteita, jotka se hyvin hektisessä informaatioympäristössä niin aika ajoin hukkuu. Jotta näitä tavoitteita sitten onnistuisi toteuttaa, niin se vaatii kyllä koko joukon analyyttisiä välineitä ja tiedollista reserviä. Tutkija lähestyy ja jäsentelee maailmaa usein erilaisten käsitteiden, meidän tapahtumien, historiallisten analogioiden ja anekdoottienkin avulla. Ja tätä analyysikykyä ja näkemyksellisyyttä voi kerryttää usealla eri tavalla, mutta kyllä niin kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan keskittyvällä tutkijalla ehdoton edellisyys on lukeneisuus kansainvälisen suhteiden, strategian, historian tutkimuksesta ja niin edelleen. Muistelmat, journalistisemmat ajankohtaiset teokset, nämä on kaikki myös hyvää luettavaa. Ja mä oon huomannut, että monet kaikkein ilmaisukykyisimmät kollegat on myös todella ahkeria kaunokirjallisuuden kuluttajia. Ja erityisesti silloin, kun sattuu ja tapahtuu, niin totta kai myös median herkäämätön seuraaminen on tärkeää ja myös huomattavan paljon aikaa vievä osa tutkijan työtä. Ja vuosien saatossa kullekin tutkijalle syntyy näkemys, miten medioita kannattaa seurata. Kansainvälisen suhteeseen ja turvallisuuspolitiikkaan keskittyvä tutkijan kannattaa myös sitten pitää tiiviitä yhteyksiä politiikan teon maailmaan ja niin Suomessa kuin ulkomailla ja tällä niin kuin ahkeralla yhteydenpidolla virkaväkeä ja poliittiseen kenttään voisi kartuttaa ymmärrystä siitä, mitä kulloinkin tapahtuu poliittisissa prosesseissa ja mikä on kulloinkin ajankohtaista. Ja myös sanomattakin on selvää, että tutkijakollegoiden kanssa keskusteleminen ja keskinäinen sparraus on ihan keskeistä sen oman näkemyksen kirkastamisessa. Ja tänä keväänä niin UPI-kollegoiden kanssa on vaihdettu runsaasti mielipiteitä siitä, mihin maailma on menossa ja mihin suuntaan sen tulisi mennä. Hyvin intensiivistä, mutta totta kai erittäin hyvä henkistä keskustelua. Tutkijan työ ei ole ennustajan työtä. Vuoden 2022 tapahtumat on sen jälleen osoittanut. Eli Venäjän helmikuinen hyökkäys Ukrainaan käy tästä hyvänä esimerkkinä. Loppuvuoden 2021, alkuvuoden 2022 asiantuntijakeskustelussa oli jokunen tutkija, jotka piti todennäköisenä sitä, että Venäjä tosissaan hyökkää Ukrainaan nimenomaan laajamittaisesti ja täydellä voimalla. Mutta kuinka moni asiantuntija näki tämälliseksi sen, että Ukraina kykenee menestykselliseen vastarintaan ja että Venäjän sotilaiden suorituskyky on odotettua heikompi ja että länsi vastaa voimallisesti Venäjän aggressioon? Ei yksikään. Ja tässä mieleenpana palautuu presidentti Mauno Koiviston sanat Euroopan parlamentissa vuonna 1990, juuri kun kylmän sota oli loppumassa ja maailmanpolitiikan mannerlaatat liikkuu. Koivisto sanoi, että tämä muutos on niin nopea ja syvällinen, että tuskin kukaan saattoi ennustaa tällaista tapahtumien ketjua.
vielä vuosi sitten. Kaikki itseään kansainvälisen politiikan asiantuntijoina pitävät tuntevat itsensä harrastelijoiksi. Ja nämä hetket, jolloin tutkija tuntee itsensä amatööriksi, niin jurppii aivan suunnattomasti. Ne pakottaa asiantuntijan miettimään, miksi tämä tai tuo kehityskulku jää näkemättä. Ja tärkeä osa tutkijan työtä ja jopa niin kuin ammattietiikkaa on kyky kriittisesti analysoida sitä, mitä on tullut sanottua ja mitä on tullut kirjoitettua. Miksi näin asian tuolloin noin, tai miksi tämä tekee jää havaitsematta. Mutta samalla sitten taas nämä ennakoimat myllerrykset kuitenkin tarjoaa mahdollisuuksia oppia, ja ne motivoi perehtymään asioihin entistä syvemmin. Sitten tutkija inhoaa tietämättömyyden tunnetta. Ja tämä kevät ja sen mullistukset on ainakin itselle osoittanut jälleen sen, että puhutaan tutkijan työstä, turvallisuuspolitiikan tutkijan työstä, niin sen ehdoton lähtökohta on tietynlainen, se on sen episteeminen nöyryys. Ymmärrys siitä, että selitettävä maailma ja sen ilmiöt on tavattoman monimutkaisia ja merkittävää maailmaa mullistavat tapahtumat on lukuisten tekijöiden summa. Ja tämän tietyn nöyryyden ja maailman tietoisuuden maailman kompleksisuudesta, asenteen tulisi näkyä päivittäistyössä. Ja en tiedä, on täysin hyväksyttävä vastaus. Ja samoin usein kannattaa miettiä, kuinka suurella varmuudella ja millä sävyllä meidän olevista asioista kuulonkin linjaa. Ja tutkijalla tulisi olla hyvin herkkä silmä myös harmaan eri sävyillä. Vaikka maailmanpoliittinen myllerys on viime aikoina haastanut paljon omia näkemyksiä ja ammattitaitoa, niin, ja tämä tapahtumiltaan dramaattinen ja järkyttäväkin vuoden alku on tarjonnut kuitenkin myös onnistumisen, jopa ammattiylpeyden tunteita. Eli tutkija on ollut jossain asiassa oikeassa ja palautteen perusteella joskus jopa autettu ymmärtämään, ihmisiä ymmärtämään monimutkaista maailmaa. Ja itse en ole vielä tähän suht lyhyen urani aikana kokenut itseäni yhtä hyödylliseksi kuin viime kuukausien aikana, ja moni kollega jakaa tämän tunteen. Lopuksi haluan sanoa, että tutkijan työ olisi huomattavasti vaikeampaa, jopa mahdotonta ilman kirjastoa, joka kuitenkin edelleen mahdollistaa meidän yksittäisten tutkijoiden pääsyn huolimatta niistä valtavista tietovirroista, joita jo muuallakin on, niin uusimman tiedon ja myös klassikkojen ääreen. Ja arvostukseni kirjastoa, kirjastolaitosta, erityisesti eduskunnan kirjastoa kohtaan on, ja sen ammattilaisia kohtaan on hyvin suuri. Ja eduskunta on todella onnekas, kun sen puitteissa toimii näin mainio, oikea ja tutkittua tietoa vaaliva kirjasto. Kiitos. Kiitos Matti, ja nyt kumarrus, syvä kumarrus jokaiselle puhujalle, ja suuri kiitos näistä huippumielenkiintoisista puheenvuoroista. Mä olen varma, että näistä syntyy paljon keskustelua, mutta sitä joudutaan nyt käymään eduskunnan kirjastossa. Juhlat jatkuvat siellä siis kello 16 lähtien. Ja kuten mä jo alussa sanoin, niin jos tarvitsette apua tässä siirtymisessä, niin sitä on saatavissa tuolta oven ulkopuolelta, että siellä on henkilökuntaa saattamassa vieraita. Ja nyt vielä viimeksi kiitän teitä kaikkia siitä, että olette mukana tässä historiallisessa päivässä. Ja haluan kiittää myös virastopalvelun väkeä, jonka ansiosta nämä tilaisuudet aina sujuvat niin hyvin. Kiitos.